Okei, mä toivon, että täällä ei ole ketään sivustakatsojia nyt tuolla jossain puskassa. Mutta tänään ollaan vähän erilaisella paikalla kuvaamassa. Tää on Meikon retkeilyalue Kirkkonummella. Ja mä ajattelin, että mä tuun mieluummin tänne kuvaa, kun mä kuvaisin aina mun huoneessa. Se käy pitkän päällä vähän tylsäksi. Ja kun mä olin muutenkin tulossa iltalenkille tänne, niin mä otin sitten vaan kameran mukaan ja päätin, että tänään kuvataan vähän videoa. Ja tämän videon aiheena olisi kysymykset, joita mulle on lähetetty. Mä oon kerännyt näitä vähän eri paikoissa, muun muassa yhden YouTube-videon kommenteissa. Ja tässä videossa olisi tarkoitus käsitellä sellaisia kysymyksiä, mitkä koskee enemmänkin mua ja mun arkielämää sillä heppojen ulkopuolella, mutta kyllä hepat liittyy näihinkin, koska ei mulla juurikaan oo elämää, mikä tulee varmaan tästä videolta kohta selviämään. Voitais aloittaa ihan peruskysymyksillä, eli klassinen, minkä ikäinen olet? Mä oon tällä hetkellä vielä 16, viikon päästä 17, eli mä oon syntynyt vuonna 2000. Sitten toinen kysymys, mikä oli mua koskeva, tää on nyt ihan järjestyksessä otettu, oli se klassinen, onko sulla poikaystävä? Ja mä voin ihan sanoa suoraan, että ei oo. Mä viihdyn aika hyvin yksinäni. Mä tykkään siitä, että mulla on oma vapaus ja oma rauha, ainakin tällä hetkellä. Se sopii mulle tosi hyvin. Sitten kysyttiin, että mikä puhelin sulla on. Ja mulla on tällä hetkellä tämmönen Honor 8, vaaleanpunainen. Ja kun mä ostin tätä, niin mä mietin tosi pitkään iPhonea tämän väliltä, mut tää myytiin mulle sillä, että tässä on tosi iso muisti ja hyvä akku. Niin sit mä valitsin tän. Ja tää on ollut tyytyväinen. Ainoa vaan, että emojit puuttuu, mut sen kanssa voi elää. Sitten kysyttiin mun lemppariainetta koulussa. Ja mähän oon nyt lukion ykkösellä, vikajakso ekaa vuotta menossa. Ja mun lemppariaineita, niitä on monta tällä hetkellä, siis koska mä oikeasti tällä hetkellä viihdyn koulussa ihan hyvin. Niin mä tykkään hissasta ja filosofiasta ja yhteiskuntaopista ja liikunnasta ja kuviksesta ja psykasta, eli psykologiasta. Ja se kyllä oikeasti riippuu vähän sillä, että jos on hyvä opettaja, niin mikä vaan aine on musta tosi mielenkiintoinen. Ja sit kysytään, että miksi nämä on mun lemppariaineita. No, mä tykkään humanistisista aineista tosi paljon. Mä aion kirjoittaa ainakin filosofian, historian ja yhteiskuntaopin. Ne on sellaisia ykköslemppareita tällä hetkellä. Ja ne vaan jotenkin sopii mulle, mä en tiedä. Kun niissä ei ole sillä niin paljon ulkoa opeteltavaa, vaan niitä voi päätellä järjellä ja ne jotenkin sopii mun päähän, mä en tiedä. Mä oon aina tykännyt niistä. Sitten kysytään, että mikä on mun keino hyvään koulutyöhön. Ja silloin kun mä päätin 9-luokan, mun keskiarvo oli 10 lukuaineissa. Ja nytkin lukiossa se on pysynyt aika hyvin, se on jotain 9,9 tällä hetkellä. Et siellä on joku 9 jostain pitkän matikan kurssista, mutta kaikki muut on 10 tällä hetkellä. Ja mä oon aina ollut aika hyvä koulussa, se on jotenkin helppoa mulle. Ja sit ehkä se juttu, mitä pitäisi enemmän munkin noudattaa, että tekee kaiken ajoissa, mutta isoin juttu on kyllä se, että on hyvä asenne. Koska jos menee kurssille sillä että no mä en tykkää tästä opettajasta, enkä mä tykkää tästä aineesta, niin ei siellä sit kyllä menestykään. Vaan pitää osaa vähän itse katsoa sillä peiliin ja olla itse niinku kiinnostunut ja läsnä, niin sit siellä kyllä oppii. Ja ei sellaista, että vaan lukee ulkoa jonkun kirjan, vaan pitää ymmärtää, että miksi asiat tapahtuu. Silloin ne on niin paljon helpompi oppia. Ja sitten varsinkin lukiossa sä voit huomata, että jos lukee vaikka hissaa, yhteiskuntaoppia ja filosofiaa, niin jos oikeasti ymmärtää ne asiat, niin ne menee vähän sillä niinku lomittain. Että ne aineet kanssa tukee toisiaan, kun oikeasti ymmärtää mistä puhutaan. Vähän näihin liittyen kysyttiin, mikä oli mun haaveammatti pienenä ja mikä on mun haaveammatti nyt. Koska tällä hetkellä mun pitäisi aika hyvin tietää, että mikä musta tulee, kun mun on pitänyt miettiä, että mitä aineita mä kirjoitan lukiossa. Mutta pienenä mä oon halunnut olla opettaja, mä oon halunnut olla kampaaja, mä oon halunnut olla poliitikko, mä oon halunnut olla armeijan komentaja. Tää ei oo vitsi. Ja oikeasti se on edelleen joku mun plan D. Jos kaikki muu menee mönkään, niin mä menen sitten armeijaan. Mut se ei oo kauhean todennäköistä. Sitten yksi mun pitkäaikainen haaveammatti oli poliisi. Mä halusin varsinkin olla ratsupoliisi, mutta ihan tavallinenkin poliisi olisi ollut tosi mielenkiintoista. Sitten joskus mä haikailin vähän lääkäriksi ja eläinlääkäriksi. Mä oon käynyt läpi nämä kaikki. Ja sit yksi mun isoimmista haaveista oli joskus olla toimittaja. Mä tykkään kirjoittaa ja mä tykkään tehdä videoita ja mä tykkään kuvaa, niin mä luulen, että se voisi sopia mulle aika hyvin.
Mutta tällä hetkellä mulla ei ole mitään havaintoa siitä, että mikä musta pitäisi tulla. Varmaan jotain humanistista juttua, joku toimittaja tai filosofiajuttu tai jotain yhteiskuntaan liittyvää, en mä tiedä oikein. Kysyttiin, että mitä mä teen mun vapaa-ajalla, jos mä en oo tallilla. Eli tällä hetkellä mä käyn tallilla noin 6 päivänä viikossa. Et mulla on melkein joka päivä tai heppoja ratsastettavana tai kävelytettävänä tai mulla on vaan muuten jotain tekemistä, koska mä vedän meidän seuran junnuja. Niin se pitää mua ainakin nyt keväällä aika täystyöllistettynä. Mut silloin kun mä en oo tallilla, niin mä tykkään käydä juoksemassa. Näkyykö mun kengät? Mä astin just uudet lenkkarit, nää on tosi ihanat, kun meillä on koulussa sellainen kurssi, että me juostaan naisten kymppi. Niin nyt mä oon käynyt tosi ahkerasti just juoksemassa ja mä tykkään siitä ihan tosi paljon. Sitten mä tykkään myös tehdä niinku lihaskuntoa ja no sit mä bloggaan. Mulla on blogi siitä, mä tykkään vielä oikeastaan enemmän kuin tästä YouTube-jutusta, mutta tääkin on ihan jees. Mut mulla ei oo ihan hirveästi vapaa-aikaa, enkä mä oikein osaa tehdä muuta kuin sellaista heppajuttua, niin kun jos mä en pääse tallille, musta tulee sellainen tosi ahdistunut ja mä vaan pyörin kotona sillä mä en tiedä mitä mä teen mun elämällä, mulla on ihan liikaa vapaa-aikaa. Niin, se on vähän joo. Eli sit just kysyttiin, että harrastanko mä mitään muuta kuin ratsastusta. Ja en silleen varsinaisesti, en ohjatusti, mut siinä ne aika lailla tulikin, että mä just juoksen ja teen tätä blogijuttua. Ne on vähän niinku mun harrastuksia. Ja sit kysyttiin, että mitä mä harrastaisin, jos mä en ratsastais. Mä oon aika sellainen kilpaurheilijatyyppi oikeastaan, että mä tykkään olla paras ja mä tykkään kilpailla. Ja mä tykkään treenata, koska mun suurin ärsytys ratsastuksessa on se, että mä en voi treenaa sitä niin paljon kuin mä haluaisin ja sillä tasolla kun mä haluaisin. Niin jos mä en ratsastaisi, niin mä harrastaisin jotain kilpaurheilulajia, jotain yksilölajia. Mä en oikein joukkuepelaaja sillä lailla, että mä tykkään olla itse vastuussa siitä mun omasta suorituksesta. Niin sit mä varmaan olisin jonkun sortin urheilija, en mä tiedä mikä. Ja just jos mä urheilisin, niin no, joskus mä mietin, että mä voisin aloittaa suunnistuksen. Mä tykkään siitäkin itse asiassa tosi paljon, koska mä käyn muutenkin tällä just metsässä juoksee, niin kuin mä oon tänään juoksemassa, tai kohta lähdössä, kunhan mä saan tämän kuvattua. Tai sit mä tykkäisin olla telinevoimistelija tai jotain, mutta joku sellainen laji, mitä mä saisin treenaa oikeasti paljon, koko ajan, tavoitteellisesti ja olla niin hyvä siinä, kun vaan rahkeet riittää.